Diakin harjoittelut on mun mielestä ollut suoraan sanottuna parhaita, joita meillä on ollut. Tämä oli semmoinen aika nopea ratkaisu lähteä tänne, koska en ollut aikaisemmin edes kuullut koko koulusta. Ehkä tämä on jäänyt hieman varjoon kaikkien yliopistojen rinnalla, mutta tämä on ollut erittäin hyvä päätös tulla tänne. En tiennyt, että voi opiskella toimittajaksi Turussa, koska tätä ei oikeastaan julkisuudessa hirveästi mainosteta. En tiedä minkä takia, mutta se on jäänyt aika pienelle huomiolle. Että tätä pitäisi promota enemmän. Mun mielestä Diak antoi erinomaiset valmiudet lähteä työelämään. Me tehtiin tosi monipuolisesti kaikkea ja alusta alkaen ja käytännön hommia. Siis ehkä parasta oli just työharjoittelut, kun pääsi käytännössä kokemaan, mitä se toimittajan työ on ja tekee niitä juttuja. Ja sitten kun ihan oikeasti meni töihin, niin tiesi jo, mitä se on, ettei sitten tarvinnut enää lähteä harjoittelemaan. Mä suosittelen Diakia kyllä, ja mä oon suositellutkin. Meillä on ollut täällä paljon semmoisia työharjoittelijoita, jotka haluaisi lähteä jonnekin kouluun. Koska mun mielestä yksinkertaisesti sieltä saa hyvän opin ja siellä on hyvät välineet, siellä pääsee tekemään itse kaikkea ja niin, sieltä tulee hyviä toimittajia. Diak on antanut hyvät eväät mulle työelämään. Kaikki on kiinni siitä, mitä itse haluaa oppia, mutta mahdollisuudet ja välineet siellä on erinomaiset. Ammattikorkea antaa ehkä enemmän teknistä osaamista. Jos on välineet kunnossa, ei työssä tarvitse keskittyä niin paljon siihen, että miten joutuu tekemään, kun nykyään tehdään niin paljon yksin. Yleissivistys on sitten sen jälkeen itsestä kiinni, että miten sen yleissivistyksen hankkii. AMK:n etuna on se, että pystyy käyttämään eri välineitä nopeasti ja sujuvasti ja keskittymään enemmän sitten siihen journalismin tekoon. Viittomakielen tulkeista on oikeastaan pulaa tällä hetkellä. Tosi hyvä työllisyystilanne on. Kyllä melkein varmasti voi sanoa, että saa työpaikan, kun tulkiksi valmistuu. Tietysti meille kuuluu paljon muuta kuin viittomakieli. Kuuluu kääntämistä ja tulkkausta suomen kieltä. Kaiken näköistä, että ei se ole pelkästään sitä viittomakieltä niin kuin usein luullaan, että siihen kuuluu paljon muutakin. Se on osa sitä opiskelua, että pääsee tapaamaan ihmisiä ja oppii ihan hirveästi koko ajan uutta, kun käy eri paikoissa. Ja pitää itsensä ajan tasalla, jotta pystyy tulkkaamaan niitä asioita. Hyvältä tulkilta vaaditaan aika paljon. Pitää olla sosiaalinen, että pitää pystyä kohtaamaan ihminen ja eri asiakkaat. Pitää pystyä niin kuin periaatteessa tekemään itsensä näkymättömäksi siinä tilanteessa, koska tulkki vaan tulkkaa. Kyllä tulkkeja tullaan aina tarvimaan. Tulkin työssä parasta se, että se on niin vaihtelevaa, että ei ole kahta samanlaista päivää. Päivien pituus vaihtelee, asiakkaat vaihtelee, tilanteet vaihtuu. Ja sit voi käyttää niin kuin viittomakieltä eri tavalla päivittäin. Se on kyllä, sopii mulle. Tämä oli mulle ihan uusi ala, mä en tietänyt kuuroista mitään, mä en osannut viittoa sanakaan. Kaikki oli ihan uutta, että nollasta lähdettiin. Kyllä siellä hyvät pohjat ja perusteet sai tosiaan, että työn kautta oppinut käytännöt ja sitä, että miten työelämässä toimitaan. Kyllä voin suositella Diakia, että varsinkin sit
tulkkikoulutuksena, niin ihminen, joka ei jaksa istua 8–4 toimistossa, niin tämmöinen ammatti sopii oikein hyvin. No en mä tiedä, olisiko se miinuspuoli, että kun saa tulla ihmisten kanssa toimeen, se on niinku hyvä asia ja sitten huono asia, että vaikka ei välttämättä aina itse haluaisikaan tulla kaikkien kanssa toimeen, niin ei tarvitse, niinku, täytyy olla pokkana sit vaan tilanteessa kuin tilanteessa ja olla se tulkki.